Euroopan ja NHL:n erot. Tutuimmat eroavaisuudet löytyvät kaukalosta. NHL:ssä kenttä on 61 metriä pitkä ja 26 leveä. Koko on jokaisella areenalla sama. Euroopassa pituutta voi olla vähemmän, aina 56 metriin asti, mutta leveyttä voi olla 4 metriä NHL:ää enemmän. Kotoisessa liigassa nähdään eri mittaisia kaukaloita 58-60 metriin. Leveys vaihtelee hieman alle 28-30. Sääntöihin tehdään molemmilla mantereilla tarkistuksia joka kausi, mutta selkeämmät erot ovat isoissa rangaistuksissa. NHL:ssä tappelusta saa vitosen, Euroopassa pääosin ulosajon. KHL:ssä tappeleminen on sallittua. Päähän kohdistuvissa taklauksissa Euroopassa on selvästi NHL:ää tiukempi linja. NHL:ssä katsellaan usein niin sanottua ensimmäistä osumakohtaa, joka useassa päähän kohdistuvassa taklauksessa on rinta. Näin suuria rangaistuksia ja pelikieltoja jaetaan nihkeällä kädellä, vaikka osuma tulisi päähän. Kaudet ovat eri pituisia ja show normaaliarjessa eri leveleillä Atlantin eri puolilla, kuten myös palkat. Erityyppisissä kiekkokulttuureissa on tavoissa eroa, mutta lopulta pelikaukalossa on sama. Parhaat pelaajat määrittävät pelin suunnan, ratkaisut vain eroavat osin toisistaan. Mielenkiintoinen aihe, jota päästään nyt sitten hieman pinnasta raaputtamaan tässä ennen kuin ottelun alku lähestyy New Jerseyssä. Kimmo Timonen Philadelphiassa omassa keittiössään, kuten aina näissä lähetyksissä. Kuuleeko Kime? Hyvin kuulee. Siellä on mielenkiintoinen keskustelu tulossa ja kiva päästä mukaan. Ja kiva on aina Jukka studiossa myös. Samoin Kime, morjes. Kime, sulla tietysti kokemusta niin eurokiekosta, missä peruskoulutuksesi sait ennen kuin lähdit sitten Pohjois-Amerikkaan, jossa sitten uran loit NHL:ssä. Mikä sinulle aikanaan, tietysti ajat ovat hyvin paljon tuosta ajasta muuttuneet, kun sinne itse Pohjois-Amerikkaan ja NHL-kaukaloon menit, mutta miten sinulle aikanaan, mikä oli se suurin muutos Euroopasta Pohjois-Amerikkaan siirryttäessä? No joo, silloin kun mä tänne tulin, niin me elettiin 90-luvun loppua ja silloinhan ajatus maailma NHL:ssä oli se, että pienikokoiset pelaajat ja lähinnä pienikokoiset pakit, heillä ei ole mitään chanssia pelata tässä liigassa. Ja täytyy se kyllä se myöntää, sit kun nämä tänne pääsi ja ekoja harjoituspelejä pelasi ja pelejä, niin kyllähän ne kulmaväännöt oli, siinä tulikin isompia ukkoja vastaan. Mutta se isoin asia, mikä mulla oli ja toi vähän haasteita, oli totta kai, niin kuin tuossa introssakin sanottiin, niin kaukalon koko. Eli ukot tulee nopeammin, aika, tilaa on vähempään eurooppalaiseen kaukaloon verrattuna. Et siinä on tavallaan taklauksia tulee enemmän, karvaus tulee nopeammin päälle. Mutta siinä minun näkökulmasta itse asiassa siinä oli myös hyötyäkin se, että minä liikkuvana vähän pienikokoisempana pelaajana pystyin menemään heidän alta. Ja sitten kun sä sait sen yhden ison äijän siitä tieltä harhautettua, niin sitten oli baana auki. Ja se oli niinku plussa eurooppalaiseen jääkiekkoon verrattuna, että siellä tavallaan tullaan ehkä pikkusen verkkaisemmin ja ei ole ehkä niin helppo harhauttaa heti karvaajaa pois, mutta molemmissa hyviä puolia. Isoin ero oli se kaukalon koko. Nemo, sinulla tietysti sama homma peliuralta, kokemusta molemmista kaukaloista ja kulttuureista. Valmentajana eurooppalainen peli, se on ollut toistaiseksi se tutumpi. Kuten todettua, eri kokoinen se kaukalo on, mutta ilmeisesti myös eurokiekossa ollaan siirtymässä nyt tällaisen NHL-kaukalon kokoon ennen pitkää. Miten isompi kaukalo, Nemo, sinun mielestä näkyy eurooppalaisessa kiekossa? No tietysti näkyy semmoisena organisointissa. Tietysti täytyy vähän katsoa sitä tilannetta niin kuin isommasta kulmasta. Se on, täällä Euroopassa on pallopelikulttuuri on paljon vahvempi kuin taas Pohjois-Amerikassa viihdebisnes. Ja katsomot ja hallit on rakennettu nimenomaan sen pienen kaukalon ympäri, että se on niin kuin jäänne semmoisesta asiasta, mutta ennen kaikkea on ymmärrettävä se lähtökohta. Jukka, sinä tietysti tunnet eurooppalaisen kiekon perusteellisesti. Puhutaan usein, että Euroopassa peli on ikään kuin taktisempaa. Onko se mielestäsi näin ja missä asioissa se eritoten pelissä näkyy? Tietyllä tavalla se voi olla vähän taktisempaa, jos miettii niin nimenomaan viisikkopeliä. Ja se varmaan perustuu osittain myös siihen varsinkin hyökkäämisen osalta, että sitä tilaa ja aikaa vähän enemmän, niin on mahdollisuuksia pelata myös niin kuin poikittain ja alaspäin, mitä Euroopassa tehdään enemmän kuin Pohjois-Amerikassa. Pohjois-Amerikassa enemmän pelataan Etelä-Pohjois-suunnassa niin kuin pystysuunnan peliä. Se on riskittömämpää ja täällä niin kuin kiekkokontrolli on enemmän vallalla.
Se on yksi semmoinen iso muutos ja ehkä sen taktisuus tai ainakin pyritään pelaamaan niin kuin, silleen, niin kuin, tavallaan vähän sovituilla jutuilla. Totta kai siellä pitää jokaisen tehdä omat juttunsa sitten tilanteen mukaan pelaajan niin kuin yksilötasolla, mutta ehkä enemmän pystyy suunnittelemaan vähän kuin pienessä askissa. Ja sitten liittyen siihen myös semmoinen niin kuin vaihtaminen, joka nykyaikana on korostunut aika paljon, että pyritään vaihtaa kiekolla. Pohjois-Amerikassa aika paljon vaihtotilanteessa pannaan kiekko vastustajan päätyy, vaihdetaan viisikko. Ja sitten taas Euroopassa aika usein, jos on sauma, palautetaan vielä se omaan päätyyn pakeille ja vaihdetaan, pidetään kiekko vaihtotilanteessa omalla joukkueella. Että päästään hyökkäämään eikä jouduta vaihdon jälkeen heti puolustamaan. Tuossa niin äsken puhuttiin, että myös Euroopan kiekko on tämä NHL-kaukalo varmasti ennen pitkää tulossa, niin uskotko, että nämä asiat, mitä Jukka äsken toi, tällaisia eurooppalaisen kiekon tunnusmerkkejä, niin ovatko ne sitten katoamaan päin vai pystyykö tätä samaa myös NHL-kaukalossa tekemään? No kyllähän NHL-kaukalossa se, jos sä näet taktiset asiat, tämmöiset nimenomaan vaihtamiset ja mihin sä sijoitat kiekon ja pelin jatkumot, nehän korostuu koko ajan. Ja ne joukkueet, jotka tekee sitä parhaiten, ne ovat sarjataulukossa korkeimmilla. Kun katsotaan, kuinka on voitettu kaksi viimeistä kannua. No esimerkiksi St. Louis, joka oli karvausjoukkue, mutta he rytmitti peliä erittäin hyvin, pelasi viisaasti. Rytmittämisen kautta se tarjosi heille kovan karvauspeli. Sitten taas, kun puhutaan Tampa Bay Lightningista, joka kaikki heidän rytmihallinnat ja siihen vielä vaihtaminen ja semmoinen vastustajan niin kuin hämääminen kiekollisella pelillä, niin se korostuu nämä eurooppalaiset pallopeliopit. Kyllähän sieltä, kun katsotaan noita NHL-pelejä, niin sieltä videolta koko ajan tulee esiin semmoisia nyansseja, jotka ei ole peripohjois-amerikkalaisia, vaan ne ovat tulleet täältä Euroopasta nimenomaan. Niin Nemo, jos mennään sitten pohjois-amerikkalaiseen jääkiekkoon kiinni, niin se pienempi kaukalo, niin millä tapaa se sitten näkyy siinä itse pelissä? No tietysti, kun sitä tilaa on omakotitalin verran vähemmän, niin sä joudut varastamaan. Euroopassa puhutaan ennakoinnista, reagoinnista ja ennakoinnista, niin Pohjois-Amerikassa puhutaan varastamisesta, koska siellä se maalin tekeminen ja tähtipelaaja, status, henkilöpalvonta on niin suuressa osassa, kun se on viihdettä. Ihmiset haluaa nähdä maaleja enemmän, niin siinä on myös se lähtökohdallinen ero, joka täytyy myös ymmärtää. Kime, varmasti kaikki tämä kuulostaa teikäläiselle myös hyvin tutulta. No joo, tosi hyviä pointteja sieltä ja ehkä mä niin kuin mulle semmoinen yllätys oli, kun tulin tänne, niin semmoista mätsää, mistä tehdään tosi paljon. Eli teillä kun studiopelinä on siellä Pittsburghi, New Jersey, niin otetaan vaikka Pittsburghi esimerkkinä ja se satoja pelejä heitä vastaan pelanneena ja Crosbya vastaan pelanneena, se mätsääminen viedään tosi pitkälle. Esimerkki siitä oli se, että jos me oltiin vaikka vieras kaukalossa ja meikäläinen istui vaihtopenkille ja Crosby tuli jäälle, niin siellä pakkivalmentaja näyttää jo sormilla toiselle pakille, että äkkiä vaihto, kun kiekko saadaan keskialueelle, että mä hyppään sinne kehiin. Eli se mätsääminen on viety vähän jopa liiankin pitkälle ja sitä tehdään edelleenkin. Niin se on näistä niin kuin eurooppalaisia jääkiekkoa myös yksi ero. Joo, se on sen verran, jos me otan tuohon Kimmen kommenttiin niin kuin kantaa, että se on just noin. Että me piti omaa filosofiaa suurinta osaa eurooppalaisia valmentajia, niin me pyritään peluttaa vähän niin kuin enemmän omilla ehdoilla ja vähän laajemmalla materiaalia, käyttää sitä kollektiivia. Ja Pohjois-Amerikassa on todella tarkkaa just toi kenttä, pakkipariketju vastaan ja mikä ketju ketäkin vastaan. Ja sitten se totta kai se oma rytmihän siinä vähän niin kuin hajoaa sillä tavalla niin kuin tiettyjen pelaajien osalta ainakin. Mutta sitten taas siinä on toisaalta tiettyjä hyötyjä, sen takia sitä siellä käytetään. Se on ihan selvää, että se on todella itse asiassa aika isokin ero, niin kuin tuossa Kimme totesi äsken. Kyllähän Suomessa pyritään pelaamaan, esimerkiksi sanotaan puolustajat kolmella parilla, kaikki pelaa tasaisesti 20 minuuttia. NHL se hajonta on niin 30 plus 25 minuuttia, kaksi pakkia plus 22 pakkia ja sitten 10-12 minuuttia vitos- ja kutospakki. Että se on niin kuin todella paljon, kun Suomessa taas kaikki pelaa joka paikkaa ja joka tilannetta. Kimme mainitsit tuossa Sidney Crosby, jonka otteita päästään tosiaan tällä kanavalla aivan tuota pikaa todistamaan, niin NHL:ssähän tämmöisestä showbisneksestä pitkälti on kyse. Viihde ja jääkiekko paiskaavat kättä ja supertähteys kukkii. Itsekin olet ollut useampaan otteeseen omalla urallasi osana tuota NHL:n esimerkiksi tähdistöviikonloppua.
kuinka iso osa pohjois-amerikkalaista kiekkokulttuuria tämä supertähteys ja tähtiloisto on? No, amerikkalaiseen kulttuurihan kuuluu tämmöinen tähtien ihannointi. Se ei ole vain jääkiekko, vai ota vaan minkä urheilulajin tahansa, musiikki, kulttuuri, ihan mistä vaan. Niin se on vaan, täällä kuuluu tähän kulttuurien elämisen tyyliin. Mutta jääkiekossa on ehkä semmoinen pointti, että ja yleensäkin täällä, niin palkat ovat julkisia. Niin sitä kautta ajatellaanpa vaikka, että tuossa menee Fanny Flyersin peliin tänään tai huomenna, ei tiedä hirveän paljon joukkueesta, mutta sen ei tarvitse mennä kuin Googleen ja googlettaa joukkueen palkkatilasto, niin äkkiä huomaat, ketkä siellä on niitä tähtiä, keltä odotetaan panosta, niin se on niin, sitäkin kautta helppo katsoa, ketkä siellä on niitä tähtiä. Ja sitten mikä on täällä huomaa nykypäivänä sen, että joko tästä syystä tai en tiedä mistä syystä se on, mutta näillä tähdillä on hirmu valta. Eli nyt kun katsotaan vaikka amerikkalaista jalkapalloa, niin siellä pelin rakentajat saavat jo päättää tavallaan tai olla mukana valmentajien valinnoissa. Ja mä uskon, että tämmöinen asia tulee myös jääkiekkoon jossain vaiheessa täällä NHL:ssä, että tähdet päättää, minkä tyyppinen valmentaja valmentaa meidän joukkueen. Mitäs Jukka meritoituneena valmentajana, minkälaisia ajatuksia tuo herättää? No kyllähän se onhan se mielenkiintoista, erilaista kuin meillä täällä, että kyllä me enemmän sitä joukkuetta kollektiivina käsitellään me eurooppalaiset valmentajat, vaikka totta kai meilläkin on aina joukkuessa ne avainpelaajat ja iso roolin pelaajat, jotka pelaa enemmän kuin muut, mutta me ei läheskään niin paljon sitä tavallaan tuoda esille ja julkia. Pyritään myös vaatimaan heiltä näitä parhaalta kaverilta ja yhtä paljon kuin keltä tahansa muulta, jopa enemmän, eniten heiltä. Ja varmasti on esimerkiksi NHL:ssä paljon semmoisia joukkueita kautta valmentajia, joissa tapahtuu just näitä parhaat pelaajat. On omat vaatimustasoltaan ja muiden vaatimustasoltaan niin kuin huippuluokkaa, mutta on myös niitä joukkueita, joissa parhaat pelaajat pääsee liian helpolla, joiden pelaamista tai laiskuutta vähän katsotaan läpi sormien. Näin se vaan menee ja okei, eihän ne seura koskaan sitten pärjääkään. Tämä tulee olemaan tulevaisuudessa NHL:n suurin haaste. Pelataan 82 pelin runkosarjaa. Ja ne pelaajat, joilla on pitkät sopimukset ja yli 10 miljoonan isot palkat, heidän suoritustasonsa alkaa heittelehtiä, joka on hyvinkin inhimillistä. Ja tämä tulee olemaan pitkässä juoksussa NHL:n suurin haaste. Yksi juttu, Jukka, NHL:ssä juurikaan ja oikeastaan liian vähän on näkynyt eurooppalaisia valmentajia. Osaltasi, koska olet eurooppalaisen kiekkoilun kuumimpia valmentajanimiä, osaltasi on paljon spekuloitu tästä, että no meneeköhän Jukka Jalonen NHL:ään, tietysti termi meneekö, niin se on aina vähän erikoinen tässä aiheessa, mutta minkälainen sinulle on haave valmentaa NHL:ssä joku päivä? Kyllä, mulla on jonkin aikaa semmoinen haave ollut, että olisi hieno päästä kokeen se, että mitä valmentaminen on NHL:ssä ja mä oon puhunut aikaisemminkin, että mä on silleen realisti, että päävalmentajaksi suoraan on niin kuin todella vaikea täältä hypätä valmentamatta tai pelaamatta pohjois-amerikassa sitten. Mutta valmennustiimiin voisi tavallaan kuvitella, kuitenkin näillä mun meriteilläkin päästä, 30 seuraa, 4 valmentajaa per seurasta, 20 valmentajaa, niin voisi olettaa, että johonkin ehkä mahtuisi. Tuomaan semmoista kilpailuetua, erilaisuutta, mitä heillä ei ole. Kyllähän he saa sen, mitä siellä osataan tehdä ja osattu vuosia tehdä heidän omilta valmentajiltaan. Tavallaan se on ymmärrettävää se, että jos joku valitaan päävalmentajaksi paikallinen koutsi, niin hän kerää sen valmennustiiminsä tutuista niin kuin luotettavista kavereista. Se on ihan inhimillistä, ei ole mitään. Seuran johdohan se pitäisi ratkaisu tehdä, että haluaa jonkun valmentajan jostain Euroopasta ottaa mukaan 1/4 tai 1/5. Silleen se voi jossain vaiheessa onnistua. Kime, tiedän, että sinäkin olet tätä aihetta pohtinut ja siellä tietysti arjessa myös seuraat. Sieltä puuttuu eurooppalaista väriä todella paljon penkkien takaa. Miksi se asia on näin ja näkisitkö sinä, että se on muuttumassa? No toivottavasti on muuttumassa, koska minulla aina ihmetyttää. En halua nyt esimerkiksi New Jersey Devilsin Lindy Ruff ottaa tässä esille, mutta hän on pitkän uran tehnyt valmentajana, on kokenut paljon, on voittanut paljon, mutta on myös pelistä ulkonakin ollut välillä, niin semmoisia miehiä palkataan takaisin päävalmentajaksi. Ja siinä tulee mulle kysymys, että miksi? Miksi ei haeta jotain uutta? Ja tämä niin kuin eurooppalaisen valmentaja, jos puhutaan suomalaisesta valmentajasta minun mielestäni, niin se ei jää ammattitaidosta ikinä kiinni. Mutta se on täällä, niin kuin Jukka sanoi, että se on semmoista niin kuin tunnettavuutta, pitäisi verkostoitua jollakin tavalla kielitaito ja kaksi tietä, millä mä näen, että tänne saataisiin suomalaisia valmentajia, on tuo Jukan toteamat
reitti, eli apuvalmentajan kautta opettelemaan kulttuuria, ja sitten kun päävalmentaja siirtyy jonnekin muualle tai saa potkut, niin siitä ehkä pääsisi jopa hyppäämään suoraan päävalmentajan paikalle. Se on yksi tie. Tai sitten toinen tie on se, että ottaa semmoisen 4, 5, 6 vuoden periodin ja menisi varmisysteemin kautta, ottaa sieltä joukkueen haltuun, opettelisi kulttuuria ja määrätietoisesti tekisi sitä työtä. Eli nämä kaksi reittiä on semmoisia, millä mä näen, että me saataisiin tänne suomalaisia valmentajia. Alpo Suhonen oli täällä, aukas vähän ove, mutta se ovi on mennyt nyt kiinni ja takaa lukkoon. Eli jonkun se pitäisi tehdä se ensimmäinen työ ja avata tätä reittiä tavallaan eurooppalaisille ja suomalaisille valmentajille. Mielenkiintoinen aihe, jonka seuraamista varmasti jatketaan myös Viaplayn NHL-studiossa. Kimme, jälleen kerran kiitoksia oikein paljon sinne Philadelphian päähän ja ollaanpa kuulolla. Ollaan kuulolla ja hyvää studioiltaa sinne. Joo, morjens Kimme. Kiitoksia paljon. Moi. Kimme. Mikko Manneria ja Lindy Ruffia. Pystyisit sä vertailemaan näiden tyylejä, on tuommoinen nuoremman polven suomalainen valmentaja Euroopassa ja sitten todella kokenut pohjois-amerikkalainen valmentaja NHL:ssä? No on siinä paljon eroja, että Suomessa ehkä justi mitä huomannut just, että siellä tykätään paljon niinku keskustella asioista ja jos ei niinku peli kule, niin hirveänä sitten niinku tykätään puhua ja tälleen. Ja sitten ehkä videota ei kata niin paljon, mutta täällä taas sitten ehkä puhuminen niinku ihmisten tai niinku pelaajien kesken on vähän vähäisempää, mutta sitten taas niinku videolla katsotaan niinku ehkä videolla katsotaan paljon enemmän. Ja Lindy on vähän semmoinen vanhan liiton coach, että se ei ehkä niinku ainakaan mulle ei niinku pelaa niinku keskenään olla niinku kahdesti keskustellut tässä kauden aikana, mutta sitten taas Suomessa enemmän just se on sitä ehkä, että pelaajien kanssa kommunikoidaan enemmän ja yritetään niinku saada niistä sitten enemmän irti, että on siinä paljon eroja ja nuo ei olisi niitä ainoita eroja, mutta kyllä huomaan paljon eroja. Niin kuulostaa nyt siltä, että Suomessa vaikka nyt mannerialaisuudessa, niin sitä pieniä steppejä otetaan palaveri kerrallaan niin kuin henkilökohtaisilla palavereilla ja sitten taas nyt raffinalaisuudessa se näkyy sitten vaan peliajassa, että sä tiedät, että oot pelannut hyvin, kun peliaikaa tulee enemmän. No joo, kyllä täällä vähän aina vähän ihmetellään, että mikäkö on homma, että tuntuu, että on hyvin pelannut, mutta sitten saattaa olla, että ei pelakkaan ja sitten taas saattaa mennä välillä toisinpäin, että se on välillä vähän ihmeellistä, kun täällä ei ainakaan nyt tänä vuonna ei ole hirveästi palautetta tullut.